Kymin vanha hautausmaa on peräisin vuodelta 1729, jolloin paikalle valmistui silloinen Helilän kirkko. Komea kiviaita on rakennettu 1800-luvun alkupuolella Kymin pitäjien kylien yhteistyönä. Vanhalta hautausmaalta löytyy kattavasti sekä Kymin historiaa että Ruotsinsalmen linnoituskaupungin sekä Kotkan sahayhdyskunnan historiaa. Kymin vanha hautausmaa on edelleen hautauskäytössä. Uusia hautapaikkoja ei ole, mutta vanhoihin sukuhautoihin toimitetaan hautauksia vuosittain.